Terve, mä olen Ritva Huusko, psykoterapeutti, joka on erikoistunut perheisiin, eli perheterapeutti. Tervetuloa tälle YouTube-kanavalle katsomaan psykoterapia- ja vaellusaiheisia videoita. Mä olen nyt kesällä 2022 kävelemässä Nuorgamista Helsinkiin ja mä oon jo aloittanut matkan. Tosin tämän viikon mä oon kävelystä sairaslomalla, parantelen jalan tulehdusta nyt täällä Oulussa. Alkumatkalla mä oon ehtinyt jo Nuorgamista Sodankylän pohjoisosaan kävellessä kokea monenlaista 2,5 viikon aikana. Siellä aivan pohjoisessa Suomessa oli aivan ihanat maisemat. Toki muuallakin on ihanat maisemat, mutta siellä on kovin erilaiset maisemat kuin muualla Suomessa. Aika karua, mutta paljon ihania pieniä puroja. Ja niitä mä sain ihailla pari ensimmäistä päivää tai useamminkin ensimmäisen päivän. Matka alussa oli mukavan viileät kelit, josta ne sitten pikkuhiljaa lämpeni oikein helteisiksi. Ja aurinkorasvaa kuluu, mutta kiitos ruohonjuurelle aurinkovoiteista. Ne oli tarpeen. Matka alku oli helteessä kovin rankka ja se näkyy kyllä naamasta hyvinkin. Mutta yötön yö, voi että se on kaunis. Se on niin upea, kun on valosaa ympäri vuorokauden. Mä rakastan sitä. Ja se oli se syy, miksi mä halusin aloittaa mun kävelyn pohjoisesta juhannuksen aikaa. Siitäkin huolimatta, että mä tiesin, että silloin on hirveästi ötököitä, mäkäräisiä, itikoita ja paarmeja pohjoisessa. Aina sinne heinäkuun loppuun saakka. Mutta mä halusin kokea yöttömän yön auringon ja nauttia siitä valoisuudesta ja yöttömän yön tunnelmasta. Matka on ollut antoisa ja mä oon saanut ihailla Lapin upeita maisemia matkalla. Vaikkakin matka on taittunut maantietä pitkin ja taittuu pääväyliä pitkin vieläkin nyt sitten sieltä ainakin Rovaniemelle asti. Se, mikä tällä reissulla pohjoisessa on ollut mukavaa, että juomaveden on saanut joka päivä. Onpa yöpynyt teltassa tai missä vaan, mutta juomavesi on ollut saatavilla. Joka aamun päivän ensimmäinen rutiini on ollut täyttää juomarakkoja ja sitten se filtteripullo, noin 4 litraa vettä, että mä pärjään kävellä päivän sitten. Sitten mä matka-aikana huomasin, että mä tarvitsen lepoa päivän viikossa, että mä jaksan kävellä päivästä toiseen sitä matkaa. Ja oikeastaan tämä matka on opettanut vielä lisää armollisuutta itseä kohtaan, on opettanut vielä lisää kuuntelemaan omaa kehoa. Ja sitten mulla on monta kertaa kysytty, että onko mitään, mikä on yllättänyt tällä matkalla, niin on minä ja mun ajatuksen juoksu. Normaali arjessa mä ajattelen paljon ja yritän ennakoida paljon asioita. Ja tuolla reissulla ollessa, vaeltamassa ollessa, mä huomasin, että mun ajatuksen juoksu ei toiminut samalla tavalla. Mä en tullut ajatelleeksi asioita. Et mä olin niin keskittynyt siihen kävelyyn ja päivästä selviytymiseen ja ihan arkisiin asioihin, että mä huomasin, että moni asia jäi mulla huomiotta. Ja sitten asioita vaan tapahtui. Ja se yllätti mua tosi paljon. Toinen asia, mikä mua yllätti, on vaelluskupla. En mä tiennyt semmoista sanaa olevan ennen tätä, koska mä en ole vaeltanut aikaisemmin. Mä oon kulkenut metsissä, mä oon marjastanut ja sienestänyt. Mutta silloin kun on 1 tai 2 päivää vaan siellä sellaisen vaelluskuplaan ei pääse.
Sitten kun vaeltaa useamman päivän tai muutaman viikon, niin siinä tulee ihan semmoinen selkeästi semmoinen oma maailma, jossa on. Ja se on aika miellyttävä. Se oli uusi kokemus ja mä pidin siitä. Se vaelluskupla on semmoinen, että siihen mä haluan uudestaan, kunhan tämä jalka on tarpeeksi tervehtynyt, mikä on todennäköisesti jo ensi viikolla. Mä pääsen jatkaan ja mä pääsen uudelleen pulahtamaan sinne kuplaan ja kulkemaan siinä. Kolmas asia, mikä yllätti, mä ajattelin, että mä tekisin näitä videoita paljon enemmän, mä kuvaisin. Tämä ensimmäinen 2,5 viikkoa, mulla on mennyt ihan totutellessa arkeen kaikkinensa. Et nyt kun mä jatkan sitä vaellusta, se tulee olemaan erilainen. Ja mä tiedän, mä oon jo kokenut osa asioista, mä voin valmistautua siihen henkisesti eri tavalla ja mitottaa mun tekemiset sitten ja olemiset sen mukaan. Ja mä ajattelin, että tämä viikon sairasloma oli itse asiassa hyvä ajatusloma myös, että mä pääsin puntaroimaan näitä asioita nyt täällä jalkaa parannellessa ja pystyn jatkamaan matkaa uusin ajatuksin, mikä on äärimmäisen mukavaa. Ja mua jo oikein kutkuttaa päästä jatkamaan sitä matkaa. Mä oon luvannut olla takaisin Oulussa 5.9. Mä oon sopinut tapaamisia jo silloin tänne. Mutta siihen asti mulla on aikaa kulkea, ihmetellä elämää ja somettaa. Mä tulen tekemään näitä videoita nyt matkan päällä. Nyt mä oon pikkuhiljaa saanut kiinni näistä asioista ja mä tuun somettamaan näitä asioita, miten matka menee. Koostevideo viikoittain. Ei vielä ensi viikolla, mutta siitä eteenpäin viikoittain. Ja sitten mä lupaan, että mä palaan taas sitten siihen psykoterapia-aiheisiin videoihin. Mä aion puhua seuraavalla videolla vihasta ja katkeruudesta, mutta myös niistä irtipäästämisestä. Joten jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Saat ilmoituksen aina sähköpostiin, kun uusi video ilmestyy. Ja pääset katsomaan ne heti tuoreeltaan sitten. Kiitos kun katsoit ja nähdään taas. Heippa!